homman nimi? Hitsata takastu. On se siistin näköinen, voi hyvä. Näinkö mä hitsasin takaaksi, mitä jää. Niinkö? Luokattomaan tähän saa. Joo, siinä. Siinä nähdään Kallen työn jälki. Sen takiahan se on repinyt se hajalle, kun ei tuota ois. Kun se on hitsattu tämä tuonne korihin kiinni. Sitä on tarkoitettu, että se on tuolla pellissä kiinni tuo akseli. No eihän se oo. Suuri vaara. Mutta sä meinaat, että tää vois nyt mennä Oi, kyllä sä oot aika paljon hitsannut. Yhtä saumaa. Kaikki. Se ois koeajopäivä tänään. Tai se ei ollut sun mielestä Kälvi. Niin se aivan ookkelää vielä. Petoeläinpuiston vieressä. Joo. Joo, niinhän se oli. Ja kovaa ajoa. Öljyjä ja kovaa ajoa vailla. Tuo kiristäjä pitäis käyttää heti. Moniura hihnan kiristäjä. Se oli Villen mielestä huono. Eikö se vastaa damperiin tällä hetkellä, niin se pitää semmosen ikävää. Mutta kyllä se tekee itselleen tilaa. Mutta ajattelit kumminkin ottaa irti. En mä kyllä, se on kyllä aika iso homma. Niin se muuttui nyt. Sä ensiksi ajattelit, mutta ei enää. Me luultiin, että siltä moottorista kuuluu joku sinne kuulumaton ääni, kun se laitettiin ekaan kerran käyntiin. Joo. Epäiltiin turhaa ihtiä. Sitä, että minkä takia se vastaa, kun se ei ole ennen vastannut. Niin aika jännä. Toisaalta. Auto alas. Mä laitan. Sen mä osaan. Vai pitäisikö, no. Mitä? Vaihelaatikko olisi voinut laittaa ehkä 4 pultilla kiinni. No eikö se 3 pysy? No pysyy kai. Sovitaan, että se pysyy. Ei vitsi, kun menee sanomaan jotain tuommoista. Ei ikinä kannata. Se on ollut 3 viime vuodenkin kiinni. Oh. Ja hyvin pysyy. Niin miksei se nyt pysy? Niin. Onko hyvä? Se on aika miellyttävä. Tämä ei ole muuten siellä, missä sen kuuluu olla. No ei varmaan, kun se vastaa tuohon damperiin. Tuohan ei saisi pyöriä tuossa. Ymmärrätkö? Oho. 13 milliä 10 listoja, niin jätesäkillinen. Ei enää ripaakopallista. Moottorin pitää vielä laittaa öljyt. Mieluusti. Ei tuu muuten pitkäikäinen. On sillä joskus ajettu ilmankin. En epäile yhtään. Siitäkö se joku Mooses vielä kiristää tuosta välistä? No se on tarkoitus vain koeponnistaa. Sen takia lähdetään kokeilemaan. Ajaa vika pihalle. Kentaali menee sinne. Hänin tuskin. Niin kuin en mä näe meneekö. Täällä on pimiää. Eipä meekö valuu kaikki saatana tuolta lohkua. Niin menee. Se ei onnistunut. On vähän sitkosta öljy. On. Mä lasken alaspäin. Se on hirviää sopoottamista. Oh. Se on niinku vaseili. Tuntuu, että se ei mene sinne. Ei. Käydäänkö hakemaan Mätänetistä joku lisäaine tuonne moottoriin? Joo. Isolla rahalla. Kai niitä saa jotain. X1R ainakin. Onko se paras? No siis, eikö ne ole kaikki sitä ainakin kehu. Ei oo motoruppia voittanut. Kävin tänään puuilossa, niin löysin Teemulle työkalu sieltä. Mutta en Okei. Oliko joku semmonen monitoimi? Oli. Joo. Siinä tuli räikkäkin mukaan. Räikkä? 9 euroa. Räikkä ja hylsy. Joo. Ja hylsy oli semmonen, mikä kävi kaikkiin koko ajan. Ihan mihin vaan. Okei. Siis aivan mihin vaan. Vielä pitäisi Yli vajaa puoli. 5 litraa mennä. Kaikki on niin öljysä. Se on sitä. Mikseikö itse sotkii se, minkä kerkii? Sekin. Tuolla matkalla.
A-huolto on nyt suoritettu loppu. Nyt on A-huolto. Joo. Se vaatii pelkästään öljykorkin. Kyllä. Niin se olisi niinku selvä. Apautti ja ralla. Tää testaamaan. Pienestä se on kiinni taas, mutta voihan tuo olla, että Mannissa on ollut päävirra päällä, niin se ei lähde käyntiin. Täysin mahdollista. Pitäisikö munkin ottaa? Ei se auta enää tässä vaiheessa mitään. Niin, että sama antaa mennä. Niin. Kyllä Teemun puheessa ei ollut mitään perää. Niin, että se olisi justiin täällä vai? Eikö se, että tämä on kuulemma kamalan kuulonen? No ehkä se oli sitten damperista. Eikö se ajoi tuolta pussista sen tähän? Teille oli 30 astetta pakkasta, kun se ajoi sen tänne. Johtuu siitä. Jaha. Muutenkin asiallisesti nämä johot täällä. Joo, on, joo. On kyllä tosi nätti, kun se roikkuu noin. Vähän pitää silmata vielä kunnolla. Tämä on nyt niin pienellä, kun saa pesä. Sen pitäisi vaikuttaa herävyyteen. No ei se montaa milliä mennyt alaspäin. Ääni ainakin muuttuu. Ei tee mun mielestä. Eikö? Ei. Mitä te pääsitte kokeilemaan? Kemora saa yhden vejon. Jaa, no jos nyt sais enemmän. Toivon mukaan. 100 kilometriä tälle moottorille. On niinku luvattu kestoa. Oo. Ja se on mukaan laskettuna niin suttaamiset siinä. Ei etupyöriltä, vaan takapyöriltä. Okei, niin. Eli se mahtaa olla minuutissa aika lyhyt setti. No nelosella, kun suttaa 200, niin puoli tuntia. Oi! Mut kyllä ikään kahtonut. Ei se sammu sinne. Kun mä vaihoin tuon sylinterin tuonne. Sä et edes tiedä, mitä kaikkia sille on tehty. Se on uusi auto. Häh? Uusi auto. Käytännössä. Joo. Jarruputki on vetty autoon sisältä, niin kartaa niin ei voi syödä sitä enää. Montako kertaa se söi sen? Kahdesti. Se oli vain sen takia, kun taka-akseli oli irti. Joo. Pikkujuttuja. Pikku fiksejä. Ihan Ei vaikuta ajettavuuteen eikä mihinkään. Ei. Mennään kahville. Mennään kahville. Paina risuaita. Anna mulle maitua. Toikko mölöviä? Joo. Soitan tuonne vakuutus. Se ei olekaan ihan tommonen... Se ei olekaan läpihuutojuttu, niin lähtee Valakovenäjälle viemään tuommoista verottamatonta katiskaa. Kuinka voin auttaa? No Teemu Peltola, terve. Mun pitäisi saada joku ihme lapputodistus ja kaikkia mahdollista englanninkielistä. Mä teille vakuutuksen, vakuutuksen ja lähdetään Valakovenäjällä. Niin mä tarvitsin englannin kielellä sen, kato, eihän ne ymmärrä siellä suomen kieltä. Kyllä. 2. päivä lähtien ja johonkin asti 7. päivä olisiko ollut. No näin tein, näin tapahtuu. Joo, sillä pitää lukea, kato Pelarus. Eihän ne tiedä, ei ne ryssän poika tiedä mihin me ollaan menossa, niin siihen pitää lukea Pelarus. No et sä vihtis mulle sähköpostiin sitä pukata. Niin onkin. Sitten on toinen Teemu jossakin Valakovenäjällä. Kyllä mä varmaan se saa sieltä kaivettua ehkä mahdollisesti. Kai mä sinne pystyy ne verkkotunnuksilla kirjautumaan. Onko minkälainen homma lähtee Valko-Venäjälle? No, oma homma. Se on jonkunlainen työ. Vakuutusyhtiön kanssa niin 3-4 tuntia puhelimessa ja Joo. 3-4 eri verkkopankkia. Joo, ja sitten Jonihan on ollut Helsingissä istunut sillä konsulaatissa valko-venäläisten Dimitri ja Sergeen kanssa. Siellä palaverana, että onnistuuko poikien reissu. Joni, Joo. ei ne puhu englantia sillä. Jonihan puhuu viittävällä sujuvaa Venäjää nykyään. Joo. Ihan tämä viisumihomma takia. Joo. Se on ollut se. Joo, se on sanonut kaalikeittoa ja juonut vodkaa siellä.
Niin nehän tekee sitäkin samaan aikaan. Sitähän ne. Haluan muuttaa Afrikkaan. Minkä tähden? Siellä ei ole mitään byrokratiaa. Niin lyö rahaa vaan. Joo. Rahalla vaan. Ei mitään. Saat täyden siunauksen, jos heti lähtee. Afrikkaan. Ajattelin kamelilla vaan päästellä sillä savannilla. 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 Älä. Onko laturin johto irti? Ei oo, käy ottamassa. Mä meille luonnehtisin, että mä ammuin sen kyytiin. Ei varmaan, mutta mä en tiedä mitään jysähti, kun tää ajoit sillä. Paino jarrua. Kyllä siellä sen verran väliä on. Se saa olla aika slim fitti, kun tulee tuolta ulos. Niin onkin. Onhan se tämä. On. Ei parane Voi sulle. ottaa lasi irti, kun mä menin. Niin linja-autosta. Ja kiusattiinko liikaa? Yksi oli vain Teillä on sama vaatekoodi. Lookleteri. Mene nyt pukkaamaan sen ramppi tupahan. Se työntää niin lujaa, että mä kuolen tähän väliin. Hyvä. Joo. Törmäytä tulille, niin teillä nousee paine. Rämmäytä. Se on hyvä, kun tää ei kärtyä juuri ollenkaan. Ei. Tuossa on mukava olla takana. Ja hiljainen. Tähän on virta. Ollut laturissa ja... Laitoin kitkarältä. Siellä on akku rikki toinen. Ei oo vielä näin. Perskin tuolla. Siellä on kyllä toinen akku rikki. Se on ollut ylläpitolaturissa. Miksi mä käännyn virran pois, niin se lähti käyntiin? No katsotaan, kuin mukavaksi se tunnin sisällä muuttuu. On vähän poveria. No Milwaukee. Punainen kone. CPR 600 lato löytää. Teemo ei halua ajaa Westleittejä pois, pitää ruveta vielä renkaita vai? Kitu, mikä kitu? Ai se on saita, ei se oo kitua. Ei kuulostanut kovin pahalta. Mikä tuossa oli? No kivi, joo, suommonen pikku. tommonen Ei tuskes huomata, että kiinni. Koko kyllä kiinni. Ei. Jaa. Se oli mielipidekysymys. Joo, ei. En aja. Tervehitään. Ei halunnut. Ei. Tommosia ne on. Nykyajan nuorissa. Ei. Ennen oli kaikki parempi. Oli. Nuoriso tervehti. Tämmösiä ne on. Ei ne tervehti. Ne ollaan ympäristön paskaajia tällä vehkeellä. Hallin pihalainasta. Olemme pahoilla. Ja olemme pahoillamme. Ei ole vielä ajettu, mutta ei ollut tarkoitus, että olisi jäänyt mustaa viivaa. Nosti kättä. Ostiko? Nosti, kato rahtareita kun ollaan. Joo. Nosti kättä. Ostiko? Nosti, kato rahtareita kun ollaan. Joo. Tällä kertaa on kumminkin jonkunnäköinen lupa käydä kokeilemaan. Niin tällä kertaa. Niin, Niin kuin viime kerralla mä vähän epäilen, että sitä ei oikein ollut. ei tainnut olla. Kokeiltiin saada sinne se viime paikkaan lupaa, niin
Ei, siellä oli pikkusen kärmeistä porukkaa. Joo, ja kato sen saakka tyhjätä, sen on kivijätettä. Ei se ainakaan vielä hajoa. Ihme pyörimistä. Hyvänen aika. Tää. Oisko nelosen vetoa? Aika siististi menee. Miksi se tuli puolen metrin taas? Katsotaan tulisiko se lähellä taas. Joo, kyllä sinne saa työntää nelosta. Aika hätäiseen. Joo. Oli. Joo. Kakkoselta tuolla 3 ja 4 tässä nurkalla. Kyllä siellä niinku nää tuntuu olevan. Olen kyllä vähän varma, että se posaattaa eka. Mä yritän niinku tehdä mahdollisimman pitkän kuormituksen, se on mulla niinku pointtina. Sitähän me halutaan. Tuli vähän läheltä tätä. No mä otin tahallaan siihen. Ota vielä kerran. Joo, voin mä ottaa. Näyttää siistiltä. Joo. On se hauskaa katsoa. Äkkiä sen saa mustaa. Mahtaako olla ehjänä vielä? Joku tuli tonne pihaan. Pitäisi pystyä antaa nyt tekemään täyttä. Se
Se on se edelleen vähän tarkka tuosta vaihteen vaihtoehtoa. Kyllä se saa olla mieluummin vähän ylhäällä. Häh? Veroja. Joo. Just sitä. Joo. Joo, tässä. Niin käteen. Sisälle! No tupaahan. Siinä ei enää pitkästi ole siihen 100 kilometriä. Ei tätä kyytiä. Ei. Sitten mä oon täyttänyt lupauksen. Joo. Alkaa olemaan 100 kilometriä täynnä. Kyllä. Puolessa välissä aina. Jaha. Oli ilmeisesti siinä. Se oli varmaan siinä. Ennen kuin poliisit tuli. Varmaan aika hyvä. Ja hyvinhän tuo sestinokin sulaa alle. On siellä pönnä. Pönnä. Jees. Haisee vähän kumi. Kato tuonne. Kato tuonne päin. Kyllä ihmettelen, jos ei tuu poliisit vastaan. Onneksi siitä ei ole mitään videomateriaalia. Ei ainakaan Instagramissa. Saiko se Insta-live? Joo. Sai. Tai stories. Joo. Se ohjaus, se on edelleen vähän niinkö... Vähän niinku huono. Se on vähän niinkö vois... Aina sä kehuut sitä ja kumminkin se on ihan paskaa. Joo, mutta siis se on tiettyä. Se on niinku tiettyyn pisteeseen asti se on tosi hyvä. Mutta ei se oo kivaa silloin, kun se nakkaa lukkoa ja sä et voi tehdä mitään. Sä et tilannut lisää niitä sisäpäin. Niitä sprint... Niin. Eh. Se pitäis nyt ensinnäkin kahtoa keskelle se. Joo, sitähän se ei oo. Mä ajattelin, kun se saa lämpimään, kun täys ahtopaino. Mä en kyllä kahtonut ahtopainetta taaskaan. Enemmän kuin aikaisemmin voisin veikata. Niin on muuten. Joo. Alakin miljoonasta. Joo. Ja vaan pitkästi. Mä luulen, että pikkusen pitää ottaa pesä auki. No on niinku vaihtoehto, se on niinku se nyökkää. Sieltä on lähteä sieltä, kun se menee niin tukkoon. Mä ajattelin, en tiedä. Tämähän on vain teoriaa. Mitä? Ja matkapuhelinta ei oo enää. Niin onkin penkillä, vänkärin penkillä. No, mut sen saa sitten... Minskistä. Niin. Pari viikon päästä. Mä haluaisin sanoa, että aika onnistunut reissu. Yllättävän. Yllättävän. Enemmän sä tuossa ajoit mitä siellä Aadulla. Enemmän ajoit mitä silloin siellä tehtailla. Joo. Miksi pitää olla nyt lisäaineita? No kun meillä ei ole mitään luottoa vieläkään tuohon moottoriin. Niin jos me laittaisi jotain ihmeainetta tänne. Niin sitten voidaan sanoa, että se ei ollut meidän vika, Niin. se hajosi. Äliä peli. Äliä peli. Sä voit töötätä isille, että pois estää. Oliko vähän iso töötti? Oli. Sulla olisi pappa hommia! Nää pitäis tehdä uudet! Mikä? Miksi siinä on mitään pantu? Nyt onko tuo rukkia vai ei?
peiliä pitää. Nosta pystyyn. Niin mitä sitten? Käydään mätänetissä. Minkä tähän? Haetaan sieltä RVS. Käytetään kaikki poppakonstit. Sitten suitsukkeita poltetaan tässä ja kaikkea tollaista. Eikö se ole katollinen maa tuo Valko-Venäjällä?